Moi taas. Miklu, miksi sulla ei oo paitaa päällä? Mitä Herra Jumala, laita paita päälle. En mä uskalla. Miklu on ilman paitaa tässä, kun mä oon Miklunkaan webissä, se on ilman paitaa. Heilutappa vielä, niin mä uskon, että sä oot. Ahaa, Heiluta. että sulla aika möreää. Heitä helikopteri, niin mä uskon, että sä oot siellä. Heiluta. Heiluta. Mitäs te nyt heiluttatte siellä? En halua tietää. Siis Miklu, mitä laita nyt please. Näytä Miklu vielä sun sixpack, se on seksikäs. Miklu, näytä sun sexpack. Näytä sun sexpack. Joo. Tiedätkö, että sulla on Tipe tosi on möreää? basso. Miklu, me vähän taakkepäin. Oi. Sillä on one back. Nyt tuli orka. No, Aha. Miklu. Siis mitä vittua? Sä oot Miklu Taitaa hauskan pojat olla näköinen. kyllä nyt yksin koto. Näytitkö sä mulle äsken pöydä? Näytä mulle keski. Se on hieno homma, Tipe. Kaveri, sulla on paksu sormi. Näytä persettä silleen, Miklu. Miklu, uskallatko sä vetää sun bokserit alla? Oliks toi veto? Miklu, sä oot oikeesti seksi. Chillan dogi. Mennään nyt PCV vai? Juu, mut mä haluan vähän aikaa vielä katella. Mäkin voin. PCV. Hyi vittu, mä teen sit homo 30 sekunnissa. Älä Mä mun lähde, joku älä jätä PCV:ssä minua, 10 älä Eli jätä. 9 on 9.